Mulla on aika montakin opettajaa, jotka on jäänyt mieleen, mutta ehkä semmoinen ykkönen on kuitenkin mun lukion matikan Maikka, joka oli myös meidän rehtori. Ja se sai mut rakastamaan ongelmia ja niiden ratkaisua. Ja sitä, että ei ole ollenkaan huono asia, että ei edes tiedä niitä palikoita, kun on ongelma aluksi, vaan ne pitää löytää ja sitten yksi kertanaan ratkaista. Välillä voi olla väärä vastaus, mutta silti oikea ratkaisumalli, niin se on niin kuin ehkä ollut semmoinen mulla aika hyvä. Se sai mut oivaltamaan tärkeitä juttuja. Mutta kaikista paras puoli se, kun se oli reksi, niin se antoi mulle vapautuksen, että mä sain olla koulussa, jos mua huvitti. Ja mä kävin vaan kokeissa. Elikkä mä soitin viulua. Soitin tosi paljon, harjoittelin tosi paljon, niin kyllä mä tietysti hyväkseni käytin sitä mun vapautta vähän tyhmänkin juttuihin, mutta hyvin meni koulussa ja tajusin, että mä hoidan hommat. Kiitos Pekka.